Pyhä Raamattu, käännös 1933 kautta 1938. Matteuksen evankeliumi 19.3 ja ensimmäinen korinttilaiskirje 11.11. Alussa Jumala loi ihmisen mieheksi ja naiseksi. Ihmisen mieheksi ja naiseksi. Eikä siksi Herrassa ole miestä ilman vaimoa, eikä vaimoa ilman miestä. Siksi mies yhtyköön vaimoonsa, että nämä tulevat yhdeksi lihaksi. Tämä tarkoittaa seksiä, koska ensimmäinen korinttilaiskirje 6.16. Joka yhtyy porttoon, tulee yhdeksi ruumiiksi hänen kanssa. Onhan sanottu, ne kaksi tulevat yhdeksi lihaksi. Ja on se myös selvää tästäkin, että tällä tarkoitetaan seksiä. Malakia 2.14. Sen tähden, että Herra on todistaja sinun ja nuoruutesi vaimon välillä. Sen tähden, että Herra on todistaja sinun ja nuoruutesi vaimon välillä. Herra on todistaja. Malakia 2.17 ja Matteus 19.3. Ympyrä sulkeutuu. Te väsytätte Herran puheillanne, mutta te sanotte, miten väsytämme? Siten, että sanotte, jokainen, joka pahaa tekee, on hyvä Herran silmissä. Ja niin hänellä on mielisuosio. Tai missä on tuomion Jumala?